Hot Hunterin tehoja niin kuin kuuluukin. Malttaako mies ihan tarkkaan loppuun asti hakea? No kyllä näyttää siltä, että hienosti siellä Jetro seuraa. Tehot alkavat nousta ja hetken kuluttua sitten laitetaan sieltä Hot Hunter liikkeelle. Näin alkaa kaikki valmistaa ja jätetään sieltä Hot Hunter liikkeelle. Ja hienosti mennään sinne yli 80 metrin lähemmäksi 90. Olisiko Ville Turpo mennyt sieltä? Ei oo, Ville sanoi sieltä. Ville sanoi, että rupesi Jetroa jännittämään, niin lopetti kesken näyttää, että se hyppää tuolta ton kuorma-auton yli. Ja Jetro Ruusten ja Hot Hunter 86-11. Annetaan Jetrolle kunnon aplodit. Se on nimittäin todella kova suoritus. Jutetaan tuon Hot Hunterin rattiin ja sitten vetää vielä tuomainen veto.